Me aloitettiin alun perin itse piirtämään pohjapiirustusta, mutta me ei saatu sitä millään ratkeamaan, että meiltä ei aina puuttumaan yksi makuuhuone. Ja tuolta sitten otettiin arkkitehtiin yhteyttä ja hän oikeastaan ratkaisi niin kuin ensimmäisen luonnoskierroksella tämän meidän ongelman ja saatiin kaikki meidän toimivat toiminnot tänne mahdutettua. Mun lempipaikka meidän kotona on varmaan tuo iso olokeittiö. Siinä meidän koko perhe pitkälti hengailee. Joo, se on semmoinen alue, missä tulee oltua eniten päivän aikana ja työpäivän jälkeen. Tykkään tuosta meidän vanhempien makuuhuoneen rimaa sängyn päädystä. Se on sellainen, mikä aina pistää hymyilyttämään. Ja sitten tämä materiaali itsessään, kun se on tavallaan valmis siellä ulkoseinällä, niin se luo semmoisen kodikkaan tunnelman heti. Täällä on aina sellainen oma tuoksu, mistä tunnistaa sen oman kodin, niin se on just sellainen raikas ja kuitenkin sellainen luonto tietyllä tapaa tuo.